No niin, tervetuloa tänne Oulun Hyönteiskerhon ehkäpä kevään viimeiseen kokoukseen. Meitä on täällä Oulussa tämmöinen reilu kymmenkunta paikan päällä ja etänä näkyy olevan 16, jos oikein katsoin äsken, ja 15 ihmistä. Meillä on tänään esityksenä tämä Pihaperhosseuran tulosyhteenveto viime vuodelta ja lopussa sitten katsotaan, että miten se jatkuu tänä vuonna, koska kyllähän se tietenkin jatkuu. Mä oon Ystämi Haru ja mä vedän sekä Oulun Hyönteiskerhoa että Pihaperhosseuraa, joka on siis valtakunnallinen, vaikkakin tässä hieman keskitytään oululaiseen osuuteen. Laitan tuon oman kameran vaikka pois päältä, koska sitä ei varmaan tarvita esityksen aikana ja ruvetaan käymään tätä esitystä läpi. Eli Pihaperhosseuranta täyttää taas kerran juhlavuosia. Viime vuonna oli jo 10. vuosi, jos lasketaan pilotista, ja tänä vuonna on sitten 10. vuosi ensimmäisestä yleisestä seurantavuodesta. Se 2016 vuoden seurantavuosi oli semmoinen vielä kohtalaisen erilainen kuin se tänä päivänä on. Siinä oli paljon rajoittavammat säännöt ja siellä oli aika paljon vähemmän porukkaa, ei ollut tällaisia yleisesti jaossa olevia taulukoita, mutta sinne osallistui muistaakseni Uudeltamaalta ja ainakin Pohjois-Karjalasta osallistui joitakin pihoja tällaisina ihan erillisinä taulukoina. Mutta Oulussa oli ihan runsas edustus silloin, kun täällä laajennettiin pilotista vapaaksi. Säännöthän nyt tuossa on vanhat säännöt, eli 2022 asti ne on ollut samat, ja siitä lähtien eteenpäin samat. Piha on kotipiste noin kilometrin säteellä, eli 2 kilometrin halkaisia, kohtalaisen iso alue. Jokainen voi käydä vaan omalla pihallaankin tai sitten käyttää koko aluetta, mutta tarkoitus siinä on se, että innostetaan porukkaa käymään siellä vähän laajemmallakin, jos siellä on sellaista biotooppia, mitä haluaa tutkia. Ei pyydysajatuksia, eli jos käyttää valopyydyksiä ja syöttöpyydyksiä, niin niitä voi laittaa niin paljon kuin jaksaa käydä läpi. Vain varmasti määritetty yksilö on niin sanottu pinna, eli siihen pätee myös toukot ja kotelot. Ja varmasti määritetty tarkoittaa sitä, että myös tällaiset kauttalajitkin on ihan ok. Että jos on vaikka joku tietty harvinainen, tai ei harvinainen, vaan tämmöinen vaikeasti määritettävä lajipari, ja varmuudella sen toisen niistä on havainnut, vaikka ei ihan varma kumpi se niistä on, niin kyllä sitten se pinna tulee vähintään sen toisen lajin osuudesta. Ja kuva tai talletettu yksilö olisi hyvä olla vähintään maakuntapinnoista, mutta mieluiten myös muuten harvinaista tai vaikeasti määritettävistä. Tämä nyt ei ole mikään semmoinen tiukka sääntö, mutta lähinnä semmoista itsevalvontaa ja tällaista ei sijaisvalvontaa, vaan tämmöistä niin kuin muiden kanssakisaajien valvontaa tässä suoritetaan, että jos näkyy jotain, mikä ei näytä kuuluvan ihan taulukolle johonkin tiettyyn vuoden aikaan, niin sitä voidaan sitten kysellä vähän tarkemmin, että mistä on kyse. Määrityksessä siis jatkuvaa vertaisarviointia. Oulun Pohjanmaalla osallistujia oli viime vuonna 7. Siellä Ulla Matturi teki paluun pienen taukovuoden jälkeen ja sitten saatiin Aleksi Lapakko myös Oulun ympyrällä mukaan. Hän on aikaisemmin osallistunut muualtakin, mutta saatiin hänet mukaan nyt sitten tännekin. Ja muut vanhat kisaajat onkin jo tuttu edellisiltä vuosilta. Mä en nyt sen kummemmin tuossa lähde niitä luettelemaan. Nimet näkyykin siinä. Ja listalla on ollut parhaimmillaan, olisiko Oulussakin ollut toistakymmentä ihmistä. Että tässä on ollut pientä heittoa, mutta viime vuosina se on pyörinyt noin 5-6 osallistujan lukemassa. Pihat jakautuu näin, eli Ilmari on tuolla hyvin pohjoisessa, Eero on tuolla hyvin kaakossa, Ulla Limingassa ja sitten muut on tässä Oulun ympäristössä. Sen sijaan, jos katsotaan sitten valtakunnallisesti, miten pihat jakautuu, niin Ahvenanmaalla ei ollut ketään. Varsinais-Suomessa ei hirveästi muutoksia aiempiin vuosiin. Siellä on tuollaista itä-länsi-painotteista. Uudellamaalla on melko tasasta, mutta tuolla Itä-Uudellamaalla on aukkoja. Etelä-Karjala, siis tässä on kyse eliömaakunnista. Etelä-Karjalassa on rannikkopainotteista. Satakunnassa sisämaa jää aika vähille. Etelä-Hämeessä on melko hyvä edustus kaikkialla. Ehkä tuo ihan kaakkoisin nurkka voisi olla edustettuna jonkun toimesta. Etelä-Savo sen sijaan on hyvin kaakkoispainotteinen ottamassa vastaan vaeltajia tietenkin. Ja Laatokan Karjalassa, niin siellä nyt ei hirveästi ole pinta-alaa, että voi melkein sanoa, että se on tasaisesti jo sielläkin. Etelä-Pohjanmaalla melko tasasta. Pohjois-Hämeessä hyvin eteläpainotteista. Pohjois-Savossa tasasta.
ja Pohjois-Karjalassa samoin. Sitten Keski-Pohjanmaalla taas tuommoinen aika eteläpainotteinen tuo osallistuminen. Vihdoin saatiin Kainuuseen osallistujia. Siellä on itse asiassa sama henkilö kahdella paikalla, se kotona että mökillä, joka oli miellyttävä poikkeus tai uudistus. Oulun Pohjanmaalla on tuon näköistä. Taivalkoski, Pudasjärvi-alue ja väliin. Kuusamossa oli yksi kisa ja kyllä minä allekirjoittanut ja unohdin ilmoittaa sieltä havainnot, eli sieltä on pyöreä nolla, vaikka se ei aivan paikkansa pidä, mutta säännöt on samat kaikille, niin ne ei osallistunut ne muistetut havainnot sitten tähän. Rovaniemellä on 2, jos oikein muistan. Tämä on siis toi Etelä-Pohjanmaa. Sitten siellä on Sompion Lappi edustettuna. Kittilä-Lappi ei siis ollut ollenkaan, Enotekiön Lappi. Siellä on myöskin yksi piha Aaruutin Petellä ja sitten Inarin-Lapissa ei ollutkaan mitään. Säästä tai, no ehkä pitäisi ilmastosta mieluummin puhua, mutta sanotaan nyt säästä, koska tämä on kuitenkin aika paikallista, niin kausi alkoi siinä maalis-huhtikuun vaihteessa, alkoi näyttää ihan hyvältä, mutta sitten huhtikuun siinä oli välissä tai vähän ennenkin, niin tuli sitten takatalvi, joka on aika tyypillistä tälleen Suomessa. Tänä vuonna suht samantyyppinen tilanne. Maaliskuussa oli ihan hyvä ja sitten tuli takatalvi ja nyt sitten pari viikon jälkeen niin näyttää taas lämpenevän. Toukokuun puolivälissä lämpeni ja kesäkuussa lait oli suhteellisesti jo etuajassa. Eli se oli aika hyvinkin lämmintä siinä vaiheessa. Lento oli ihan hyvä heinäkuun toiselle viikolle saakka ja sitten tuli semmoinen klassinen rospuuttokausi. Loppuvuonna suuri osa lajeista todella vähissä, osa kadoksissa, mutta toisaalta monilla lajeilla harvinaisia kakkossukupolvia. Ja syksyllä oli aika hyvät vaelluskelit, tai oikeastaan poikkeuksellisen hyvät vaelluskelit, ja ne toi sitten herkkuja pitkälle sisämaahan asti, mistä nähdään tässäkin esimerkkejä. Eli karkea yleistys ainakin Oulun seudulla oli se, että hyvin monipuolisesti lajeja, mutta vähän yksilöitä. Aika moni sanoi samaa, mutta sitten taas kun katsoo tuloksia, niin ei se lajimäärä nyt välttämättä kaikkialla kuitenkaan ihan niin vastaava ollut, että ehkä siellä oli kuitenkin alueellisia eroja jonkin verran. Nostoja vuoden 2024 seurannasta maakunnittain. Käydään läpi näitä parhaimpia havaintoja, mitä mä oon poiminut sieltä meidän Facebook-ryhmästä. Aloitetaan Varsinais-Suomesta, joka on yleensä tykittänyt aika hurjaa tykitystä. Siellä on ollut paljon erilaisia hyviä lajeja, niin siellä oli nytkin, mutta niille ei enää voi oikein tykittää, kun niistä on tullut semmoista niin kuin vakiokamaa niin sanotusti, eli ei tavallaan sellaista niin kuin erityistä herkkua ole, vaikka ne muille onkin sitten aikamoista herkkua. Mutta tämä nyt kuitenkin nostin kivan kuvan takia ja sitten ehkä sen takia, että karviasmittari tuntuu vähentyneen tai harvinaistuneen tai harvalukuistuneen viime vuosina, niin, tai ainakin moni tuntui kommentoivan sitä, että se tuntuu olevan vähenemään päin tai jonkinlaista aallonpohjaa käymässä, niin tämmöinen kuitenkin tuli henkilökohtaiseksi onnistumiseksi Emmalle ja Mikaelille, eli uusi laji heille itselleen. Sitten mennään Uusimaalle, siellä oli enemmän herkkuja. Erityismaininnan ansaitsee jälleen Jussi Heinosen parvekepihan lajiston laatu ja määrä. Se on hämmästyttävää, että joku voi saada parvekkeelta sellaista kamaa, mitä sieltä nyt tuli. Katsotaan. Tarharengas Kehrä ja Malakosoma Neustria. Aivan käsittämätön massaesiintyminen. Paras yö 267 yksilöä, huomatkaa parvekkeelta. Ja yhteensä 539 yksilöä. Kun tästä moni on saanut eliksen, eli ensimmäistä kertaa saanut tämän lajin, niin tämä on niin kuin todella erikoinen massavuosi. Siitä tullaan vielä palaamaan aiheeseen myöhemminkin, koska sitä oli muuallakin. Sorvarimittari on kiva laji, eli adustaa, että sekin tuli sieltä pussin parvekkeelta. Ja vaellusmittari tuli sitten Lassi Rysään, eli obstipaatta. Siitä nyt ei kuvaa ollut, mutta mä nyt otin kuvan tästä viestistä, mikä tuli, että siellä oli obstipaatta. Harvinainen ja satunnainen laji ei ole vieläkään kaikilla todellakaan kokoelmissa. Sitten kirsikka perhonen on aina kova laji. Tämä oli tullut Jussin parvekkeelle 2 viikon rysäjaksossa tuossa heinäkuun alussa tai puolivälin tietämillä. Ja aika kova laji saada yleensä mistään puhumattakaan parvekkeesta tai pihasta. En tiedä ihan tarkalleen, missä syöttirysä siinä on. Mutta tämä oli muistaakseni muutama muukin havainto viime vuonna Suomessa. En muista tarkalleen mitä, mutta joka tapauksessa paljon harvinaisempi kuin isonokkosperhonen. Tarha-arvomittari eli romboidaaria on myös ihan kiva laji, etenkin parvekkeelta.
Ja sekin pääsi tähän listalle. Sitten porokoisa, joka on todella kova laji, niin kuin näkyy tuosta havaintopisteistä, mitä löytyy laji.fistä. Tämä oli Timo Kämäläiseltä Inkoosta. Uusi laji maakunnalle ainakin havaintojen mukaan, mitä laji.fissä on, ja äärimmäisen harvinainen laji Suomessa. Hieno pieni koisa. Sorvaripensaskoisa tuli myös. Tämä tuli Jussin parvekkeelta, ja niin kuin näkyy, niin tämäkin todella harvinainen laji, jälleen parvekkeelta. Se unohtui sanoa tuossa alussa, että nämä maakuntakohtaiset parhaat yksilöt tai lajit, niin nämä käsitellään jonkinlaisessa kronologisessa järjestyksessä keväästä syksyyn maakunnittain. Etelä-Hämeessä aloitettiin tietysti keväällä Regelaarialla, joka oli itse asiassa vuoden ainoa havainto lajista laji.fissä. Muita havaintoja ei tullut, ja tämäkin oli sitten pihalta. Ihan kiva. Joko havaintoja kaivataan lisää tai sitten havaintoaktiivisuutta kaivataan lisää, koska kyllähän tätä selvästi on, mutta muistaakseni se taisi olla niin, että se pääsi vähän yllättämään sen kausi, se oli niin aikaisessa, ja siinä vaiheessa kun sitä yritettiin, niin se oli jo osittain ohi. Kuitenkin kiva laji, kiva saada kuva, kiva pihalaji. Lentää just näinä päivinä. Niin. Just nyt se hetki. Marko kommentoi taustalla, että lentää varmasti näinä päivinä, että nyt on se hetki. Nyt niitä olisi hyvä käydä etsimässä. Ruoko Yökkönen tuli Tarmolle, Uusilojen maakunnalle Etelä-Häme, Sent Flammea, tuli jopa 2 yksilöä, ruovikkopainotteinen laji luonnollisesti. Ja sitten tämä samainen Neustria eli tarharengaskehräjä, niin 45 yksilöä tuli Jukka Passilan ryysään Etelä-Hämeessä asti, eli kyllä tällä on ollut tosi kova vuosi. Kuulin joltain muultakin, että oli tullut 400 vai 500 yksilöä oli tullut jonnekin uudelle maalle. Ja kyllä tällä oli tosi hurja esiintyminen viime vuonna. Saa nähdä, mitä on tänä vuonna sitten. Onko tässä sellaista samanlaista aallottaisuutta kuin monessa muussa lajissa. Kasteinen tuhoajan otin tähän. Tämä on tämmöinen kiva pikku panda. Seutseera pyrina. Jukka Passila sai sen. Se on maakunnan 4. Muutenkin hyvä laji. Kun näkyy havaintokarttastakin, ei niitä hirveästi ole. Ja sitten toinen maakunnan EH4, eli Helmiholki Yökkönen albipunkto tuli myös Jukan rysästä. Passila jatkaa Arvialasta Isohieta Yökkönen Agrokaster uuslaji maakunnalle EH. Näitä sitten tuli vähän muuallekin, niistä myöhemmin lisää. Ja Kirjovallus Yökkönen oli sitten taas maakunnan 4. Jälleen kerran Passila Jukan rysästä, eli silloin hyvällä avoimella paikalla piha ja se kerää sinne hyvin vaeltajia. Toisaalta myös aktiivisuus auttaa kummasti, koska se on hyvin havaintoja sieltä. Pattu Venhokas esiintyi taas varsin runsaana ja eksyi tuonne Etelä-Hämeeseen. Tän vaikka onkin maakunnan 6, niin laitoin tähän, koska myös yksilöt 2-5 oli samana syksynä. Eli tämä tosiaan rynnisti aika rajusti nyt sitten Etelä-Hämeen suuntaan myös. Jasmini Koisaa tuli myös monin paikoin. Tämä oli maakunnan EH2 Jari Purkuselta. Sitten hypätään Satakuntaan Porin seutuville. Siellä Itämiehen Jussi tekee hyvää työtä mikrojen parissa ja oli ilmoittanut lajeja, joista tietenkään kuvia on, mutta Jussin tuntien niin määrityksiin uskon kyllä. Ja otin sitten kuvat tuolta kuvituskuvina laji.fistä. Tässä lukee, että tämä on Marko Mutasen ottama kuva, en tiedä onko, mutta Marko Mutasen lataama ainakin. Niin. Joo. Hyvä. Niin talvikikirjo Kääriäinen Argyroploke externa tuli Olkiluodosta, tai en tiedä onko Olkiluoto nyt oikea paikka, mutta se Olkiluodon lähellä kuitenkin. Se on Uusilaji maakunnalle Satakunta. Myös Luotokoi on laji.fin mukaan Uusmaakunnalle Satakunta. Trichofaga scandinaviella, kaunis pieni mikro, hyvin tuommoinen merellispainotteinen nimensäkin perusteella. Ja sitten tuli tämmöinen, mistä ei ollut kuvaakaan, eli Pohjan apila pussikoi Coleophora friscia. Otin siihen tuommoisen hienon Wikipedia-kuvituskuvan. No, tämä oli niinku tämä ajatus, että pienenä vinkkinä Wikipedian suuntaan, että kaikkeen ei voi luottaa. Että tässä on niinku paras mihin.
Ei todella ole, mutta tämä on niin kuin paras, mihin voidaan luottaa. Niin mikrojen määrittäminen ja tietolähteet, ne on vähissä, niin ne on syystäkin vähissä. Ainakin luotettavat lähteet. Mutta Frishella silti on kuitenkin ilmoitettu ja siihen uskon kyllä. Toisen polven. Algoritmin on oltava polven täällä. Puolta ja toisen polven yksilö tapahtuu. Me voimme tarkistaa tämän vielä Jussilta, että onko yksilö katsottu genitaaleista. Katsottu takia sitä muuta voittuuta. No se. Sitten hypätään Etelä-Savoon. Siellä pihatus koi. Tämä oli Uusilain maakunnalla. Etelä-Savo. Samana vuonna havaittiin 3 yksilöä lisää. Tämä tuli ihana ihmeeltä. Tämä oli jo 5. päivä oli tammikuuta, eli kausi alkoi Etelä-Savossa varhainen. Tiukasti heti maakunnalle uudella lajilla. Tämän parempaa aloitusta on vähän vaikea keksiä. Sitten tuli Suvi Tillonen aktivoitu ja alkoi yhtäkkiä maakuntapinnoja paukkumaan yhä enemmän, eli siellä tehtiin tosi hienoa duunia. Suvi löysi Lumumari Kääriäisen Grapholitta funebranan, se on Uusilain maakunnalle. Myös Maruna-viiksikoi löytyi, eli Dicomeris rasilella maakunnalle ES Uusilaji. Samaan aikaan sitten oli ilmoitettu Joutsenosta Myllymäeltä kymmenittäin tätä, eli joko sitä ei ole aiemmin sitten osattu etsiä, tai sitten se oli tehnyt jonkun massiivisen ilmestymisen alueelle, mutta sitä ainakin tunnetaan sieltä runsaasti. Suomen ensimmäinen yksilö on meidän Imatralta tästä laista. Okei. Sinne se just ensin tuli. Joo. 2006. Okei. 2006 ensimmäinen Imatralta. Eli kyllä se sitten vissiin tommonen painotteisuus siinä on. Sitten Sarmaattien haatikoi Psolophus sarmatikella löytyi myöskin suvirysästä hyvin harvinainen paikoittainen laji, niin kuin näkyy, niin havainnot rajautuu tuonne pääkaupunkiseudulle ja sitten tuonne Lappeenrannan ja Imatran nurkille. Ja sitten pamahtikin aika kova juttu, eli maalle uusi laji, loimukäräsäkoi Suvilta Kalliima Formosella, ja viikon päästä tästä vielä uudestaan. En tiedä, onko ollut sama yksilö vai eri yksilö, mutta aika kova juttu löytää pihaperusseurannasta maalle uusi laji. Ja kerrankin mikro, joka pystytään valokuvasta tunnistamaan. Katsotaan Marko, että tuleeko mitään. Ei tullut mitään tiukkaa kritiikkiä. Muistakaa vielä se laji. Ei sentään. Niin taisit määrittääkin. Tosi kova veto. Ja Okrarulla Kääriäinen Tykoloma Eeriferana löytyi uutena lajina maakunnalle ES. Ja niin kuin näkyy havaintopisteestä, niin hyvin harvoin havaittu. Kovia lajeja Suvi löysi sieltä Etelä-Savosta. Sitten laitoin vielä tämän Kukulia Argentean tähän, koska se oli tämmöinen henkilökohtainen onnistuminen Suville. Hän kävi paljon pujokasveja läpi siellä ja yritti löytää tätä ja sitten vaihtoi vähän aluetta ja radan välistä löytyikin sopivaa kasvustoa ja sieltä sitten paukkukin aika helposti löytyi kuulemma jo kaukaa. Aikuinen yksilö istumasta kasvilla. Hypätään Laatokan Karjalaa, joka taas sitten on Hinkkasen Terhin reviiriä niin sanotusti. Siellä Terhi aloitti Kärsämölaikko Kääriäisellä, joka on Uusilain maakunnalle Laatokan Karjala. Samoin Kalliokoisa Uusilain maakunnalle LK ja toinen yksilö tuli vielä sitten 3.9. että onko se ollut sitten jo toista polvea vai miten, niin kuvastaa sitä, että ihan pysyvää lajistoa eikä vaan jotain satunnaisheittoja. Ei ole maakunnalle uusi, mutta kiva ja hyvä laji. Pyrja Experiments, Rusojalo 1. Kakkospainotteinen harvinainen laji maakunnan 3. Kultaperä, ensimmäinen aikuinen maakunnassa 60 vuoteen, siis laji.fin mukaan. Toukki on kyllä löytynyt viime vuonna muistaakseni, mutta nyt löytyy sitten ihan aikuinenkin. Sehän nyt on muutenkin tehnyt tämmöistä invaasiota, runsastumista Etelä-Suomessa, niin ei se ole sinänsä ihme. Seuraamme mielenkiinnolla sen esiintymisen jatkumista muille pihoille ylemmäs Suomeen. Sitten löytyi Partsi 1. Uusilaji maakunnalle LK. Osa näistä uusista laista ehkä selittää se, että Laatokan Karjala on aika pieni maakunta ja siellä ei sellaista niin kuin
pysyvää pyydystystä välttämättä hirveästi ollut, niin siinä voi olla vähän tällaistakin vaikutusta, mutta kyllä se kummasti auttaa, että silmät on tarkkana ja pyydykset hyvät, niin sieltä voi sitten löytyä kaikenlaista kivaa. Sitten tuli kangasheinäkoisa, joka voisin kuvitella, että ei ole kyllä välttämättä nyt mikään uusi löytö, vaan nimenomaan uusi löytö, eli on ollut varmasti maakunnassa, mutta nyt se vasta löytyi sitten. Ainakin tuon havaintokartan mukaan voisi kuvitella, että sitä on ollut kyllä aiemminkin. Heinäkuun lopulla tuli sitten lehtorulla, kääriäinen, Pandemis coriolanum, jälleen uusi laji LK. Tämäkin tämmöinen etelä-kaakkoispainotteinen laji. Ja sitten rämekääriäinen Philedon gerningana, joka on ehkä enemmän tämmöinen biotooppikysymys. Sopivalla suobiotooppilla ne olisi voinut hoitua jo aikaisemmin. Päätyi sitten ihan pihalle saa. Ja se aiemmin mainittu jasmiinikoisa löysi tiensä myös Laatokan Karjalaan ja Terhin Rysään, eli sieltä tuli uusi laji maakunnalta. Ainoa piste tuolla itärajan pitkällä viivalla keskivaiheella. Ja sieltä ruohonleikatessa löytyi vielä sanajalka yhökkönenkin kiva uuslaji maakunnalle LK. Kyllä tämä niin kuin komeata työtä Terhi tekee Parikkalassa ja havaitsee hyviä lajeja siitä. Hatunnosto sinne. Ja tämä unohtui tietysti vielä mainita, eli Pujo kovertaa koi omissella. Leucospilapteryx omissella. Uusi laji maakunnalle LK. Sitten hypätään taas länsirannikolle Etelä-Pohjanmaalle. Siellä kausi alkoi Sulkamittarilla, Pilosaarialla. Se oli maakunnan EP toinen kautta aikain. Tuli Kristiinan kaupungista Vokelle. Ja Kääriäs Venhokas tuli myös. Se on maakunnan 3. ja 4. kautta aikain. Tuli viime vuonna. Aiemmat olikin sitten 40-50-luvulta. Eli ihan tuntuva tauko ollut lain esiintymisessä. Tämä on siitä erikoinen laji, että on löytänyt tiensä tänne Oulun Pohjanmaallekin 2016, jos oikein muistan. Ja seuraava odotellessa. Ruskokirjo Koisa vielä voisi mainita Pyrausta Despicata, maakunnan EP4 ja Kristiinan kaupungin 1. Pieni kaunis laji. Sieltä hypätään itäänpäin, niin tullaan Pohjois-Hämeeseen. Sieltä löytyy Koivukehtokoi Grammode stolida, uusi laji maakunta B. Kiva. Okei. Eli Lyoneetti ja... Ei, joo, mulla on tässä copypaste Lyoneettia kyllä hyvinkin. Nyt, Siis pari. joo, kyllä. Kyllä. Tässä aina pitää olla pikku virheitä, että jotain mihin kiinnittää huomiota. Olet aina, joka sen olisi poiminut tuolta maaroikko. Onneksi on paikalla. Kyllä. Ei ole ihan. Ei se elää siis viimeinen. Se elää, joo. Ainoastaan tieteellinen nimi. Kyllä, tieteellinen nimi väärin. Lyoneetti ja pari follia. Sitten löytyi seinätunkiopussikoi Colephora sternipennella ja tässä tämmöinen niin oikein lajityypillinen määrityskuva. Siitä se on helppo määrittää. Ei välttämättä helppo saada tuon pisteeseen, mutta se vaatii sitten omaa osaamista ja tekniikoita, että näin onnistuu. Mutta Kinnusen Juho iloisesti alkanut tekemään genitaalimäärityksiä, niin sieltä alkaa löytymään. Sitten aika kova veto Juholta, muukalaisyökkönen Jyväskylästä. Eli uusi maakunnalle ja hurja hyppäys pohjoiseen. Tätä se vaeltaminen teettää. Siellä oli hyvät vaelluskelit ja niitä kaikenlaisia herkkuja tuli pitkin Suomea, niin tämmöinen sitten löytyi Jyväskylästä asti. Kun näkyy, niin kaikki muut pisteet on tuolla puhtaasti etelärannikolla. Koskaan ei tiedä, mitä sisämaastakin voi löytyä. Aika paljonkin sisämaasta. Sitten hypätään itään jälleen Pohjois-Savoon. Siellä ainakin Patrikin mukaan ainoa mainittava oli Kulkuyökkänen, joka oli kauden piristyshuiske, eli maakunnan 4. ja 5. sekä ensimmäistä 18 vuoteen. Spodoptera exipua. Ja siellä oli passiivisempi kausi, niin se sitten aiheutti sen, että ei tullut välttämättä niin paljon hyviä löytöjäkään, mutta aina on uusia vuosia, aina on uusia kausia. Pohjois-Karjalassa ollaan mielenkiintoisen äärellä, koska ei ihan Suomen pinna, mutta Suomen toinen.
eli Schrankia balneorum, sysikoisayökkönen, Outi Anttilan taistohuutokarin havainto, hämmästyttävä veto, ja uusi laji tietenkin maakunnalle PK, mutta näitä löytyi muistaakseni, mä en muista kuinka monta näitä löytyi viime vuonna, mutta näitä oli useampia kuitenkin. Ja kaikki idästä. Kaikki idästä, eli tällä oli nyt jonkinlainen invaasio sinne. Ja heilläkin muistaakseni ainakin oli mahdollisesti useampi yksilö. Mä en ole ihan varma, onko niitä varmennettu. En ota siihen kantaa, tässä sen tekee muut. Mutta Shankkialla jatketaan, eikä jatketakaan. Mä spämmäsin se tulevasta seuraavassa. Tämä on varjopatinayökkönen Eucalkia modestoides. Tupulle, uuslaji maakunnalle PK, kiva kaunis pieni laji. Ja sitten tässä se toinen Shankkia, eli Teeniaalis. Löytyi sitten Tupulta rysästä. Äkkiseltä kun kuvasta katsoo, niin ei näytä kauhean ihmeelliseltä. Tupu onneksi katselee nopeasti genitaaleen ja sitten varmistaa sen kyllä yksiselitteisesti, että kyseessä on kyseinen laji. Tästähän tunnetaan niin sanottu Shankkia intermediaalis, joka on Kostees-trigaaliksen ja Teeniaaliksen risteymänä pidetty. Tai risteymä, en tiedä. Kuitenkin tämmöinen välimuotoinenkin. Niin. Mä en tiedä, eroaako se genitaaleilta, tiedätkö? Joo, eroaa. Kyllä se on geneettisesti osoitettu paikalla risteymäksi. Okei, eli risteymä on geneettisesti osoitettu. Eroaa genitaaleistakin, eli tämä on siinä mielessä varmistettu hyvin. Sitten Keski-Pohjanmaalle. Siellä ainoa mainittava oli tämä Villakarvea, joka oli uuslaji maakunnalle KP. Ja myöhemmin ilmoitettiin myös toinen toukka, joka oli sitten ihan täysikasvuinen, luonnollisesti myöhemmin kuvattuna. Tämä oli tullut, niin kuin monet muutkin tällaiset tietyt lajit, marjakangas tai mustikkakangaslajit, niin löytyi Poimurista, niin kuin kuvasta näkyy. Ja tämä oli Irma Lintulaakso. Sitten hypätään Kainuuseen. Sieltä tuli tämmöinen, että tämä ei ole mun mielestä varmennettu missään, mutta mä katsoin itse kuvana, oli sitä mieltä, että näyttää ihan oikealta. Mutta onko Marko eri mieltä? Okei. Tämä oli sen verran haalea, että mä mietin itse, että subfuska istuisi tähän ihan ok, mutta ehkä tämä on vielä vähän epävarma sitten kuitenkin. Mutta tämä olisi uusi laji maakunnalle koen, jos tämä olisi oikea laji. Ehkä tähän palaamme vielä. Jätämme pienen kysymysmerkin tähän Kainuulle uuteen. Sitten hypätään Oulun Pohjanmaalle, joka on taas sitten meidän tonttia. Täällä kevät alkoi Russo-kevätyökkösellä, joka oli mulle tietysti uusi laji, mutta myös OP-maakunnan pohjoisin yksilö. Maakunnan 3. havaintopaikka. Aiemmat yksilöt on tullut kaikki Utajärveltä. Mun tietääkseni ainakaan muut ei ole saanut, ainakaan lai.fi ei ole ilmoitettu. Se oli itse asiassa mun mielestä sun havainto. ja se oli niinku, oliko vielä niinku, että se oli DNA varmistettu. Niin. Mut mä itse asiassa meinasin mainita, hyvä, että huomasit itsekin, niin meinasin mainita sen, että olisi kiva, jos tarkistaisit, mistä tässä on kyse. Niin. Yllätyin itsekin siitä, että mikä juttu tämä on. Yöperässä on useasta tullut, se jälleen pöydällä niin tarkkaan läpi, on sen muuta mitä epäilyttäviä, ja tämä oli joku joitakin sitten. Joo. Mä vielä mietin, että oliko se niin, että emme vannomaan, mutta olisiko voinut olla toukkahavainto, että se olisi ollut myöhemmin? Ei mulla ole siellä tekemistä muuta kuin yöperässä on yrityksen kanssa. Okei. No. Jotain ihan opintoisessa voimaisesti. Hyvä. Selvitetään. Mutta tämä on ihan oikea havainto kuitenkin. Sitten Harmo Pystyperä teki ilmestymisen, eli ensimmäiset maakunnassa lähes 30 vuoteen. Toinen tuli Eerolle ja toinen tuli sitten Ullalle. Klostera anakori. Mitä? Niin viime vuonna. Onko tullut muu? Ei. Okei. Niin Marko ei ilmoita laji.fi. Okei. Eli Marko on saanut tätä, eli on tullut maakunnasta, mutta kuitenkin tällä seudulla on aika harvinainen ja harvalukuinen laji. Ja selvästi ajoittainenkin. Nyt oli selvästi hyvä vuosi. Löytyy useammalta pihalta.
Sitten maakunnalle uusiin rengasarvonmittari eli Hypomekis Punctinalis löytyi Eerolta Utajärveltä uutena lajina maakunnalle OP. Odotettu, kiva laji. Myönnän kyllä, että itsekin katsoin innokkaasti kaikkia isoja mittareita tuohon aikaan, mutta ei osunut kohdalle. Sen sijaan minä löysin rysäjaksosta koreakaali koin Edofasia messingiellan. Siinä kaunis yksilö 3 lapulle liimattuna. Voisi lajimaakunnalle kuitenkin siitä huolimatta. Ja mulla on vielä saaliita käsittelemättä, eli sieltä voi vielä jotain mikro-osastoa ainakin löytyä parempia lajeja, mutta tähän asti ehdin käsitellä vaan ton. Idealitari Yökkönen ansaitsee aina maininnan Oulun seudulla etenkin, mutta on ilmeisesti taantunut etelässäkin ja kelpaisi sinnekin oikein hyvin, eli Katokala adultera. Näitä löytyy taas useampi Oulusta. Jossain vaiheessa näitä ei löytynyt ollenkaan, niin tämä on ihan mukavaa, että niitä nyt on kuitenkin löytynyt säännöllisesti näitä punavöisiä ritari-yökkösiä. Maakunnalle uusista ehkä eniten minun odottama laji löytyi sitten Ullalla, aivan käsittämättömällä pullalla. Se oli hieno tämmöinen runomitta. Trachea atriplikis löytyi Ullalla rysän reunalta siten, että hän oli jättänyt rysän terassille ja sitten vapauttanut sieltä yhden fraksin, jos oikein muista, eli siniritarin. Ja sitten se oli ollut siinä pöydällä ja se oli myöhemmin mennyt siihen, niin tämä oli istunut siinä rysässä, eikä ollut lähtenyt siinä päivällä pois, niin kuin mulla oli toivonut, että pelkästään sieltä lähtee pois, niin sattui sitten löytymään ja tämä oli aika hieno löytö. Tämä on kovasti odotettu ja kovin kaunis yökkönen, iso kokoinenkin. Sitten pääsee myös Saara-listalle, eli maakunnan ensimmäinen 26 vuoteen kulkuyökkönen. Tätä vielä aikanaan kuvastakin ihmeteltiin, että voiko tämä olla, mutta kyllä me oltiin kaikki aika nopeasti samaa mieltä, että onhan se. Se on toi rengastäplä, oranssitäytteinen rengastäplä, aika hyvä tuntomerkki kuitenkin. Ja tätä herkkua odoteltiin muillekin pihoille, mutta ei sitten löytynyt. Sen sijaan kulkutähtikoisa löytyi, ja sekin taas Saaran toimesta. Oliko tämä jossain tietotalon valolla tai jossain vastaavassa, eli maakunnan 3. ja ekat yli 20 vuoteen. Ja näitä sitten tuli lopulta useita myös Ullalle. Itse en löytänyt omista rysistäni tätä, mutta muuta kivaa löytyi kyllä. En voi valittaa, mutta hyvin kuvastaa sitä, että vaellus on ollut kovaa, kun Oulu astikin tulee vaeltajia. Yksi kovimpia juttuja oli tietysti tämä iso hietayökkönen, eli Euxoa ocrogaster, joka tuli Ullalle, Uuslain maakunnalle ja komea kaikin puolin. Sitä mä en tiedä, että mitä nuo muut täplät tuolla meidän maakunnassa on. Ehkä tuo kartta on nyt, kartta on nyt selvästi väärä, se korvataan sitten jossain vaiheessa uudella, mutta tähän esitykseen se ei mahdu, eli unohtakaa tuo kartta ja käykää laji.fistä katsomassa lajin oikea esiintymiskuva. Yksi ehkä eniten odotettua oli tietysti minulle henkilökohtaisesti tämä Armi, eli Armigera, Helicoverb Armigera, kukkavaellusyökkönen, joka on siis tämmöinen aiemminkin maakunnasta saatu, mutta paprikoista kasvatettu kasvituholainen, kasvihuonetuholainen. Nyt sitten vaellus puski sen ihan Ouluasti aikuisena ja tuli vielä Ullallekin myöhemmin. Ja tämä oli semmoinen, mitä on monena vuonna toivottu rysistä vaellusten yhteydessä, ja nyt se sitten vihdoin tuli. Tämä oli mukava yllätys. Ja sitten tässä voi jo mainostaa sitä, että Ulla Matturi teki uuden suurperhosten maakuntaennätyksen Oulun Pohjanmaalla, ja siitä hyvästä kävi meille pitämässä oikein oman esityksensä aiheesta, että miten se ennätys syntyi. Se oli tuossa joulukuun kokouksessa, ja se 302 oli se uusi lukema, se rikkoi tuon 300 haamuria, jota ollaan pidetty lähes saavuttamattomana. Ja sitten sillä samalla sitten ohitettiin mun vanha ennätys vuodelta 2021, jos oikein muistan, eli se oli 294. Niin mentiin selvästi uusille lukemille. Tämä oli kyllä ihan huikea juttu. Odotamme innolla, mihin suuntaan Oulun seudun perhoslaisto muuttuu. Ja tietysti vaelluksia odotettiin, niitä tietysti tuossa nähtiinkin niitä tuloksia. Yksi semmoinen tärkeimpiä vaelluslajeja, näkyvimpiä vaelluslajeja, odotetuimpia vaelluslajeja, joihin valmistaudutaan jo nyt, on konkari. Sitähän tietysti odotetaan aina, kun virtaukset on hyvät, sitä tulee jopa Oulun seudulle asti, jopa pohjoisemmaksikin. Ja konkarilla tarkoitetaan siis kiertokiitejää.
convolvulia. Ja kyllähän sitä sitten tulikin ennätysmäärin. Eli sitä havaittiin hirveästi. 1083 yksilöä laji.fissä. 25 pihalta havaintoja. Siis toki siellä on paljon muitakin havaintopaikkoja kuin bioja, mutta yli 1000 yksilöä tuntuu aivan järjettömältä. Viime vuonna, tai siis toissa vuonna taisi olla muistaakseni vajaa 500, eli tuplattiin se määrä ja silloin pidettiin vaellusta jo tosi hyvänä. Niin tämä on sellainen laji, johon juuri nyt varaudutaan istuttamalla ja kylvämällä valkotupakan siemeniä, että saadaan vahvoja taimia ja istutettua niitä sitten puutarhaan ja ne kukkii tuossa elosyyskuussa ja kerää sitten juuri tätä lajia, koska täällä on riittävän pitkä imukärsä, että se ylettyy sinne pitkätorvisen kukan pohjalle. Niin, tämä on semmoinen jokavuotinen perinne jo. Kyllä tuossa on toi sormikuva, se on ylin sormikuva, niin se on Ullan pihalta, eli se tuli Ouluunkin. Ja kuten näkyy täpästä, niin siellä ei ole muita täppiä, eli ei tullut minun pihalle tiukasta yrittämistä huolimatta. Ja odotusta jatketaan siis tuleville vuosille. Jotain pitää aina olla, mitä jää kaipaa. Sitten mennään itse tuloksiin. Oulun Pohjanmaalla, siinä näkyy tulokset. Siellä näkyy toiseksi alimmalla rivillä Ulla-Matturi 302. Ja vaikka mulla on vielä osittain pyydysmateriaali läpikäymättä, niin mulla lopulta makrot nousi 282, joka on siis tosi hyvä lajimäärä, ottaen huomioon, että mä olin tosi laiska aktiivipyytäjä muista kiireistä johtuen. Eli en ihmettele, että on tullut ennätys tänä vuonna, tai no viime vuonna tässä tapauksessa. Eli kyllä siellä niin kuin lajimäärä on ollut huikea, ja nyt olisi ollut ennätys otettavissa, ja Ulla sen onneksi pystyi ottamaan, allokoimaan aikaa sille. Eerokissa ei ole hyvä tuloksen 274 tiukasti pronssilla. Ja sitten jos kokonaislajimääriä katsoo, niin mä oon itse asiassa mikrojen määrittämisestä johtuen niin ykkösenä lukemalla 483. Eli ihan hyvä lajinen vuosi oli tämä. Tässä niin kuin kirkkaimpana tähtenä silti Ulla mielestäni. Niin, se oli 2020 on aikaisempi vuosiennätys, 294. Ehkä tuosta pitää kuitenkin mainita että toi 156 makroa ja 284 kaikkia lajeja Saaran ja Sirpen Seijan toimesta on tehty pitkälti aktiivisella havainnoinnilla ilman pyydyksiä, joka on aivan käsittämätön tulos ja hattu nousee kerrostaloasujen aktiivisuudesta. Se on olemme aloitettu tänä vuonna jo ja ensimmäinen pyydyskin on rakennettu, että tiedä mitä tässä tapahtuu. Vanhat parat on helisemässä. Näin se menee. Yhteensä suurperhosia oli 378. Suluissa perässä on päiväperhosten lukumäärä. Sitten jos katsoo aiempia vuosia, niin viime vuonna 315, eli siinä näkyy hyvin, että lajimäärä oli tosi suurempi. Ja jopa kun vertaa kaikkiin aikaisempiin vuosina, 2017 oli edelleen vähän parempi lukumäärä, 361 ja 2016 360. Eli kyllä niin kuin huomattavaa parannusta oli suurperhosten lajimäärässä Oulun seudulla. Tämä oli poikkeuksellinen vuosi ja mahdollistaa silloin myös ennätysten syntymisen. Makroja on yhteensä havaittu Oulun Pohjanmaalla 528, eli siitä kuitenkin vielä löydettävää jää. Lukema ei ole tarkastettu, se ei ole tarkka, ei mennä siihen sen tarkemmin. Uudet makrot vielä kertauksena: Hypomekis punctinalis rengasharmonmittari Eerolta, Trachea atriplikis Maltsa 1 Ullalta, Euxo ocrogaster myöskin Ullalta ja Armigera minulta. Mikroista ainoastaan tuo Messingialla tuli sitten minulta. Eli yhteensä 5 lajia tuli meille. Sitten kun mennään valtakunnallisiin tuloksiin, niin siellä oli yhteensä 27 osallistujaa, joista 23 ilmoitti havaintojaan. Maakuntia oli 18, vain Ahvenanmaa, Kittilä-Lappi ja Inarin-Lappi jäi ilman havaitsijoita. Sitten oli tällaiset niin kuin, Kuusamon tai Koillismaan maakunta jäänyt valitettavasti ilman tulosta, mutta kyllä siellä oli sentään yksi osallistuja, että oli mukana listassa kuitenkin. Yhteislajimääräksi tuli upeat 749 makroa. Suluissa perässä on viime vuoden tai toissa vuoden tulos, eli 2023 tulos, eli vähän parempi.
ja 881 mikroa, eli niissä sitten vähän heikompi. Yhteensä 1630 lajia, eli pitkälti suht sama tulos kuin aiempana vuonna, joka tarkoittaa yli puolta Suomen lajistosta. 80 päiväperäistä, siinä oli huomattava nousu vuoteen 2023, silloin oli 72 lajia ja 132 koisaa, se on suht samoissa. 3 maakunnassa havaittiin yli puolet Suomen suurperhoslajeista ja 2 kärkitulosta onnistui siinä yksin. Jos ajatellaan, että Suomen suurperhosia on joku ajaa 1100, en muista tarkkaa lukemaa, niin silloin se tarkoittaa sitä, että yli 50 kun on, niin pääsee sitten yli yli puolen lajimäärän. Jos ajatellaan, että Oulun Pohjanmaalla on havaittu yhteensä 528 lajia, niin kyllä tässä Suomi on pitkä maa ja lajistot erilaisia. Ässät, eli vain yhdessä maakunnassa havaitut lajit 84 makroa, 233 mikroa, ja nega-ässät, eli lajit, jotka havaittiin kaikissa paitsi yhdessä maakunnassa, niin niitä nyt ei tulekaan yhtään. Havainto on kirjattu 5289 makroa, 3518 mikroa, eli kokonaisuudessaan 8807 perhoshavaintoa ympäri maan. Ja tämä sisältää siis vain ne yhdet ensihavainnot näistä kyseisistä lajeista. Toki ne ihmiset, jos ilmoittaa havaintoja, niin niitä tulee sitten paljon enemmän, että on vain niin kuin yhteen lajihavaintoon riittävä määrä. Todellisuudessa havaintoja tulee aika paljon enemmän ja yksilöitä vielä enemmän. Sarjavoittajat. Suurperhosissa Lassi Jalonen, 560, Timo Tiukasti toisena 553 ja Heinosen Jussi parvekkeeltaan 479 pronssia. Päiväperhoissa Tupulla Pohjois-Karjalassa 52, Vesa Knuutilalla Varsinais-Suomessa 49 ja Heikki Tavelilla tuolla Etelä-Hämeessä niin 46. Pikkuperhoissa Itämiehen Jussi veti omaa luokkaansa 411 Satakunnassa. Hinkkasen Teri teki hienon tuloksen Laatukan Karjalassa 402 ja Rahkosen Juha 330 Etelä-Hämeessä. Ja muut näkyy siellä toki siellä meidän seurannan tulossivulla, joka on julkinen kaikille. Suurperhoset plus koisat, sen voitti Lassi, Vesa toisena, Timo kolmantena. Ja sitten kun kaikkia lajeja katsoo, niin Hinkkasen Terhi 858 selvällä kaulalla, Juhani Itämiehen, joka tuli toisena, 808 lajia, Vesa Knuutila kolmantena 791. Kovia tuloksia ja aika paljon lajeja vaatii, että pääsee tuonne kärkikahinoihin. Siellä jopa minäkin olen siellä 13, 483. Ja kyllä Oulun seudultakin voi päästä tuloslistalla kohtalaisen ylös, kun malttaa nähdä vaivaa ja määrittää. Ja vielä voisi nähdä enemmänkin. Parvekesarjassa, joka siis tarkoittaa sitä, että asuu käytännössä kerrostalossa eikä ole omaa pihaa, niin siinä suurperhosissa ykköstuloksen veti Jussi, toisena Uudeltamaalta Jouni Pyyhtiä ja sitten kolmantena onkin meidän Oulun trio, pääasiassa Saara 156 hyvällä tuloksella. Päiväperhoissa Jussi ykkösenä, Jouni toisena ja jälleen kerran sama järjestys. Saara ja kumppanit 213. Pikkuperhosissa Jouni onkin ykkösenä, koska hän niitä innokkaasti määrittää. Sitten onkin Saara hypännyt siskoinen toiseksi. Ja Lapakon Aleksi kolmantena, pronssimitali, tiukka veto. Suurperhoset plus koisat, Jussi, Jouni, Saara ja siskot ja kaikki lajit. Niin siellä Jussi on sitten vetänyt kärkituloksen 480. Jouni toisena 263 ja Saara ja Sirpa ja Seija 184. Kovia vetoja. Okei. Ei välttämättä. Meidän pitää tutkia sääntöjä. On nyt paikka, mihin voin laittaa. Hyvä. Mutta sehän kuvastaa vain innovatiivisuutta, ei välttämättä sitä, että sä asut omalla pihalla. Niin. Kuka tahansa parvekeharrastaja voi neuvotella luvan rysää jossakin, jos se onnistuu. Jos se sattuu siihen ympärän alueelle. Sarjavoittajat maakunnat. Eli tässä on siis maakuntien parhaat. Uusimaa ykkösenä yllätyksettä. Varsinais-Suomi toisena, Etelä-Häme kolmantena.
Suurperhosissa, pikkuperhosissa Varsinais-Suomi on ykkösenä, Satakunta toisena, Pohjois-Karjala kolmantena, eli siinä näkyy se pikkuperhosten määrittämisinto enemmän kuin ehkä lajimäärä. Ja päiväperhosissa Varsinais-Suomi, Uusimaa, Pohjois-Karjala tuolla noin 60 tuloksissa. Kaikki lajit yhteensä Varsinais-Suomi 1162 selvä ykkönen, Etelä-Häme toisena 983 ja Uusimaa 9493. Sitten jos katsoo vielä nopeasti maakuntien kärjet, niin en katso kaikista lajeista, enkä mikroista, enkä muista, vaan suurperhosista ainoastaan. Varsinais-Suomi, Vesa Knuutila, Antti Aalto, Emma Kosoneet, Mikael Nordström, kärkikolmikkona. Uusimaalla Lassi, Timo, Jussi. Etelä-Karjalassa Marko Tähtinen ykkösenä, Tero Koskinen toisena, Jyrki Suomi, jolta valitettavasti terveyssyistä ja kausi kesken, niin kolmantena. Sitten Satakunnassa Itämiehen Jussi ykkösenä, Jusa Saralehto nousi hienosti toiseksi ja Annu Vatanen kolmantena. Etelä-Hämeessä Rahkosi ykkösenä, Tarmo Virtanen toisena, siellä on ollut tiukka kisa 11 lajin eroilla ja Purkusen Jari sitten vielä pienemmällä erolla tuolla pronssilla. Etelä-Savossa Tirosen Suvi veti 337. Lau tarkoittaa Lauritsalaa, 307 lajia, Esa Hujanen toisena ja sitten Suvi Tilanen Taipalsaarelta kolmantena. Laatonkokarjassa Terhi kisasi yksin. Toinen osallistuja ei saanut tulosta kirjattua. Etelä-Pohjanmaalla Okku veti ykköseksi 390. Jukka Koivisto 202 ja Ilma niukasti kolmantena 186. Pohjois-Hämeessä Telo Linjama ykkösenä, Juho Kinnunen toisena ja Arja ilman tulosta. Pohjois-Savossa Patrik ykkösenä, Päivi Sissonen hienosti toisena ja Ilmari kolmantena. Pohjois-Karjalassa Tupu ykkösenä, Mervi Juvonen hienolla tuloksella toisena ja Outi Anttila uutena kisaajana. Tämä oli siis, Outi oli se, joka sai Balneorumi, eli tämän Shrank ja Balneorumin Sysi Koisa Yökkösen niin maalle toiseksi uutena. Ei se ollut Suomea, mutta se sinne päin niin hienosti komealla tuloksella pronssille. Keski-Pohjanmaalla Ilma ykkösenä ja Kai toisena. Kainuussa Ilari Kämäräinen sai tuollaiset tulokset Kodista ja Mökistä K&M. Ja Oulun Pohjanmaalla Ulla veti ykköstuloksen, Harju toisena ja Eero kolmantena. Koillismaalla tein pyöreän 0, joka ei tosiaan pidä paikkansa, mutta jos saisin vaikka jonkunlainen sinne kirjattua jälkikäteen, niin on sekin parempi kuin ei mitään. Huomatkaa 0 ykkösenä, ei huono. Kultaa 0 tuloksella. Piaperä-seuranta voi tuoda ihmeellisiä voittoja. Peräpohjelmalla Kinnusen Juho meni legendaarisen Mika Backmanin ohi 10 lajilla, eli sielläkin oli tämmöinen tiukka kisa, että kumpi harrastaa vähemmän. Niin siellä saatiin tämmöiset tulokset. Lupaan, että Peräpohjelmalla on enemmän lajeja, että jos joku innostuu tällä perusteella kisaamaan, niin nyt vaan yrittämään. Sompion Lapissa Salmella laitoin tuollaisella hienolla termillä loppu tilaa kesken, niin 35 lajia taisi olla paljon enemmän kuin edellisvuonna, jos oikein muistan. Ja Enotekijöiden Lapissa Alrutin Pete myös sai paljon enemmän lajia kuin edellisvuonna. Tämä oli ihan kiva lisä. Kuitenkin sellaista lajistoa osittain, mitä ei välttämättä etelästä sitten tulekaan. No sitten täällä klassinen tilanne, tässä odotellaan niitä Samarin taulukoita ja odottelu voidaan sanoa olevan ohi, eli seuranta jatkuu. Alueelliset tulostaulukot on valmiit, niitä lähdetään nyt lähettämään porukoille. Kaikki, jotka on aiemmin osallistunut, tulee saamaan multa linkin taulukoihin. Ja uusia yhteydenottoja otetaan sitten, jos joku on kiinnostunut osallistumaan tähän meidän seurantaan. Lisätietoa saa helpoin tuosta meidän Facebook-ryhmästä. Se on aktiivisin tiedotuskanava. Jos ei ole kiinnostunut Facebookista, niin sitten laittaa jotain muuta reittiä minuun yhteyttä. Ja mainosti muun muassa tätä esitystä lai.fin foorumilla, ja jos sieltä kautta vaikka sitten laittelee viestiä, niin pystyn sitten linkittämään kisaa ja kertomaan, mistä sitä kisaa voi seurata ilman Facebookia. Ja tuohon Facebook-ryhmään voi siis liittyä vain sivustoseuraajaksi, jos se kiinnostaa. Siellä on tällaisia päivittäisiä live-seurantoja. Ja niin kuin nämäkin havainnot, mitä parhaat tässä on, niin on poiminut viime vuoden parhaat 24 ketjusta,
johon sitten kaikki ilmoittelee niitä parhaimpia havaintoja. Sitten tämä klassinen kuva, joka mulla on joka vuosi, että eikö suorastaan himota osallistua pihaperhosseurantaan. Ja tässä on hyvä muistutus se, että tämä on sitten koko perheen harrastus parhaimmillaan. Eli otetaan sitten kaikki mukaan. Saadaan enemmän havaintoja kuin enemmän kisaajia. Markollakin on tästä kokemusta. Kun on paljon lapsia, niin pystyy sitten ulkoistamaan havainnointia niille. Ja kaikki pinnat lasketaan. Tämä ei ole henkilökohtainen kisa, vaan pihakohta. Siinä se oli. Kiitos kaikille kaikista mahdollisista asioista. Kiitoksia kiinnostuksesta. Kiitoksia erittäin innokkaasta Facebook-ryhmästä kaikkine jäsenineen. Ilman teitä tätä kisaa tai seurantaa ei olisi. Tämähän on siis alun perin ollut nimellä Suomen perhospihapinnan kisa. Nyt on muutettu nimellä Suomen pihaperhosseuranta jo pari vuotta ja tällä tämä menee jatkossakin. Leikkimielistä kisaahan siinä silti käydään ja se olkoon semmoinen innostuttaja suurempiin tuloksiin, kun on vedättäjiä ja kirittäjiä sitten omalla maakunnalla kanssa harrastajista. Kiitos kaikille. Mä voisin varmaan itse asiassa sulkea tuon tallennuksen, niin me ehkä saadaan innokkaammin kysymyksiä, kommentteja. Käydään niitä sitten tässä läpi. Kiitos kaikille. Moi!